Moi! Mehän tiedetään, että hiemakivistä on paljon erilaisia mielipiteitä. Ja mikä hienointa, nehän herättää älyttömän paljon tunteita. Mutta sitten on se toinen äärilaita, eli Google, YouTube ynnä muut lähteet välittää paljon sitä mututietoa. Mä oon saanut niin kuin älyttömän paljon kysymyksiä monista kivistä, ja yksi mikä on noussut esille viime aikoina paljon on ollut nämä kaksi kiveä. Eli meillä on tässä Imanishin Arashiyama, eli tämä 6-tonninen, ja Kitayama 8-tonninen. Nämä on fantastisen hyviä kiviä. Mutta se mututieto, mikä tuolla liikkuu, on, että onko nämä splash and go vai onko nämä niin kuin uppokasteltavia vai sekä että, ja voiko näin tehdä. Eli kun mä lähdin eilen tekemään vähän sitä selvitystyötä nyt, että mitä tuolla somesyövereissä asiasta lukee, niin siellähän niin kuin joka toisella toimittajalla on vähän eri tavalla tämä asia kirjoitettu. Joku sanoo, että ehdottomasti soaking, ja sitten toinen laittaa isot kieltolauseet, että ei missään tapauksessa saa uppokastella. Ja ongelmahan tässä on se, että tarina kertoo, eli nyt se mututieto kertoo, että jos sä uppokastelet tämän, niin sen jälkeen tämä kivi on uppokasteltava. Eli sä et voi hyppiä sitä edestakaisin, niin kuin kuivata sitä ja taas laittaa altaaseen. Oma lähti liikkeelle, että nyt on perjantai ja maanantaina mun yksi vakioasiakas Kreikasta otti yhteyttä ja hän kyseli tämän asian perään ja keskusteltiin sinne hetki aiheesta. No, mulla sattui sitten olemaan semmoinen pikkusen kulmalohjennut yksilö, täysin käyttämätön, niin Arashiyama oli ylimääräisenä. Mä ajattelin, että no tehdään sitä testiä ja katsotaan, että mitä tässä nyt voi tehdä. Eli keskustelu käytiin maanantaina, niin tiistai-aamuna mä laitoin sen altaaseen. Nyt on perjantai, eli se on 3 päivää ollut tuolla nytten altaassa niin, että mä en ole käytännössä siihen koskenutkaan. Ja katsotaan ensinnäkin nyt, että miten se toimii, miten se perustuntuma siinä eroaa tässä uppokastellussa Arashiyamassa verrattuna nytten Splash Go-versioon. Ja sitten lähdetään pohtimaan, että mitä tässä tapahtuu tämän jälkeen. Eli mä kuvaan tätä nyt usean päivän aikana tätä videota ja pätkissä. Eli mä haluan nyt nähdä, että kun mä jätän nyt sen seuraavaksi kuivumaan, niin mitä sitten tapahtuu. Eli hyppää tuonne videon loppuun sitten, että jos haluat nähdä niin kuin sen lopputuloksen. Arashiyama näyttää tältä, tämmöinen kellertävä kivi, älyttävän mukavan tuntunen. Mä oon aina tykännyt tästä, mutta loppujen lopuksi mä oon käyttänyt yllättävän vähän tätä. Eli tähän on niin kuin hintaisekseen varmaan nyt, kyllä mä sanon, että joutuu sanoa, että sieltä hinta-laatusuhteeltaan varmaan parhaita 6-tonnisia ehdottomasti. Ja toimii mun mielestä täydellisemmin hiiliteräksien kanssa, mutta ei rajaa mitenkään muita pois missään tapauksessa. Eli tämä kivi on yksilö, mitä mä käytin testissä tuossa taanoin. Mä oon käyttänyt varmaan niin kuin kerran 2 sen jälkeen tätä hakeekseen vähän tuntumaa, että miltä tämä tuntuu. Eli tämä on mullekin vähän semmoinen nyt, melkein voisi sanoa, että first time ever, niin kun, että mä lähden kokeilemaan, että mitä eroa tässä on. Ja varsinkin mä en ole itsekään käyttänyt tätä niin kuin täysin uppokasteltavana. Eli nyt otetaan tähän nyt vähän pintaa irti. Tästä nyt hyvin nähdään, että eihän tämä tänne uppoo mitenkään. Mun mielestä se ensimmäinen mututieto oli, että tämä on uppokasteltava, koska se päästää kuplia. No mä en ensinnäkään huomannut yhtään kuplaa, kun mä tämän laitoin tonne. No yhtään, ehkä nyt pari kuplaa, mutta ei varsinaisesti tullut mitään kuplia. Että silloin kun sulla on uppokasteltava kivi, niin sehän on semmoinen kupla-armeija, mikä sieltä nousee, kun sä upotat sen johonkin astiaan. Niin avataan vähän pintaa. Tässä kun avaa pinnan, niin se luonnollisesti kuivuu vähän, mutta tähän saa aivan älyttömän helposti tämän pinnan auki. Tulee niin kuin semmoinen aivan uskomaton. Taisin käyttää siinä testissä, milloin mä tätä testasin. Tulee semmoinen kermanen fiilinki. Siis aivan älyttömän mukava. Mä oon siinä mielessä ollut sitä mieltä, että tää on niin kuin todella mukava käyttää. Ei rohinan rahinoita ollenkaan. Tää on niin kuin kauttaaltaan tämmönen lupsakan mukavan luistava. Mä käytän tässä tätä mun vakio Augami 2.
millä mä nyt näitä on testailu. Sanotaan, että en mä tästä kivestä kaipaisi yhtään sen enempää mitään pehmeyttä. Tää on mulle, jos mä vertaan esimerkiksi Kensoon, mikä nyt on herättänyt paljon kiinnostusta mun verkkokaupan kivissä, niin Kenso on pykälää kovempi. Siinä se pinta pysyy vähän kovempana. Se ei päästä näin paljon tätä slarria tähän pintaan kuin tämä tekee. Ja se voi jostain tuntua vähän ylikuvalta, mutta mä oon kyllä käyttänyt sitä niin varsinkin pulveriterästen eli SG2 kanssa tosi paljon nyt viime aikoina, kun mä oon niitä terotellut. No nyt mulla on aika hyvä tuntuma tähän, että miltä tää tuntuu nyt Splash & Go-versiona. En lähde nyt sen koommin arvostelemaan, mitä se terälle tekee. Mä hain nyt sitä tuntumaa. Ja koko videon ideahan on nyt vaan löytää se todellinen faktatieto, että hajoako tämä kivi sen uppokastelun jälkeen. Vaihdetaanpas kiveä nytten. Okei, eli tämä kivi tuli nyt altaasta. Tätä ei ole koskaan käytetty. Eli tässä tosiaan oli tämmöinen pieni kulmalohkeemme, jonka mä hioin pois, mutta en lähtenyt sitä nyt myymään. Totta kai priimaa mä yritän täällä myydä. Ja ok. Perustuntuma 3 päivän uppokastelun jälkeen. Oikeastaan ei ole pinnassa mitään eroa. Huomaan kyllä, että tasoituskivi, mikä ei ollut märkä, niin imaisee pinnasta sen kosteuden pois. Pikkusen semmoisen nihkeen nahkeen tuntuma tossa. Nyt kun mä lähden tätä tässä liikuttelemaan, tässä on paljon semmoinen smoothimpi tuntuma nyt 3 päivän jälkeen. Selveä semmoinen vielä tasaisemman tuntunen, liukkaampi, mutta pikkusen, niin kuin mä sanoin, nihkeä tuntuma, mutta ei tää ero kyllä paljon ole kyllä muutu. Nyt pitää heittää kyllä takaisin tälle puolelle. Siinä tuntee tavallaan kovuuden nytten. Tulee pieni ääniero. On joo, tää on semmonen mukavamman liukkaamman tuntunen vielä. Vaikka toi oli niinku Splash & Go-versiona tosi hyvä, niin nyt on kyllä vielä mukavampi. Et kyllä joo, löytyy semmonen niinku ero käytössä. Sanon, että kun mä nyt näitä katon, tästä nyt ei oikeastaan pysty sanomaan mitään, mutta tuntuu, että tää on niinku se sokkeri. Eli pikkunen tulee semmoinen olo, että irrottaisiko nyt vähän. Tää on nyt se sokkeri, että tulisi vähän semmoinen olo, että irrottaisiko vähän jopa paremmin metallia, vai kuvitteleeko mä vaan. Voi olla todella niinku hieno ero. Mutta kyllä mä sanon, että jos mun pitäisi näistä kahdesta päättää, että kummalla mä lähden nyt viimeistelemään veistä, niin kyllä mä nyt ilman muuta tällä uppokastelulla versiolla lähden viimeistelemään. Et onhan tää niinku ero niinku todella kiva. No suoraan sanoen aika lailla tykästyin tähän. Nyt on vaikea verrata, että tuolta pitäisi laittaa nyt rivikiviä tähän, että olisiko Morihei 6-tonninen samalla tuntumalla kuin tämä. Eli hyvin lähellä voisi vaikka olla. Mutta tosiaan, Arashiyama 6 tonnia ja tämä kävi nytten kylvyssä 3 päivää, testattu toimivaksi kiveksi tällä pikatestillä. Eräs tieto tuolla somen syövereissä kertoo, että jos tämän sokkerikiven nytten käärisi märkään pyyhkeeseen ja antaisi kuivua siellä, niin silloin ei tulisi mitään ongelmia. Sehän tarkoittaa, että kivihän kuivuisi hitaasti. Eli hidas kuivuminenhan on ihan perusohje jokaiselle hiomakivelle, täysin riippumatta minkä tyyppinen se hiomakivi on. Laita se paikkaan, missä se saa rauhassa kuivua niin, että se mahdollisimman vähän koskettaa pintaa.
ja ilman mitään lisälämmitystä, no sillä märällä pyyhkeellä sitä vielä hidastetaan tavallaan sitä kuivumista. Mutta mä teenkin nyt niin, että mä laitan tämän kuivumaan tuohon ihan normaalisti tuohon mun hyllyyn, missä mun kivet on. Ne on siellä tämmöisessä asennossa ja toistaiseksi mulla ei ole yhdenkään kiven kanssa ollut mitään ongelmaa. Eli nyt on perjantai, niin mä veikkaan, että sunnuntaina olisi 2 vuorokautta kulunut. Se on se minimiaika kiven kuivumiselle. Ja nyt kun tämä on tämmöinen soukerikivi ollut, niin mä väitän, että mä en vielä sunnuntainakaan tätä sen koommin koskettele. Eli mä katson maanantaina, kun on kulunut periaatteessa nyt sitten 3 vuorokautta, niin siinä yhteydessä mä lähden katsomaan, että onko tähän tullut mitään merkkejä hajoamisesta. Ja testaan sen käytössä ja taidan lyödä sen sitten uudelle kierrokselle vielä tuonne vesialtaaseen, koska mä haluan varmuuden nyt, että miten tämä toimii. Ja edelleen itse on sitä mieltä, että mennään sen perusohjeen mukaan, mitä suurin osa, eli valtaosa kaikista kommentoista laittaa, että tämä on Splash and Go-kivi, eli älä uppokastele. Mutta voisin tässä vaiheessa jo sanoa, että kestää aika hyvin tuo uppokastelu, jos se 3 vuorokautta mullakin tuolla oli ja ei näkynyt mitään ongelmaa. Mutta silloin mä antaisin sen olla siellä kyllä koko ajan, enkä päästäisi sitä kuivumaan. Mutta pitäydytään nyt tässä Splash and Go-asenteessa toistaiseksi ja seurataan, mitä tässä tapahtuu. Palataan taas hetken päästä tähän asiaan, kun päiviä kuluu. Moi! No niin, nyt on maanantai-aamupäivä ja aika tarkalleen 3 vuorokautta kulunut nyt tuosta edellisestä testailusta sen upotuksen jälkeen. Ja nyt on kuivatettu tosiaan kivi ja ihan testasin puntarilla, että paljonko se painaa ja yllätys, ihan sama lukema tuli tuolla boksista otetulla täysin uudella käyttämättömällä kivellä. Eli voi sanoa, että kivi on kuiva. Mutta niin tosiaan, tässähän ei ole niinku mitään sellaista havattavissa, mitä mä niin kuin oletin. Eli tähän olisi ollut helppo testi, jos tämä nyt olisi sitten tuon 3 vuorokauden uppokastelun jälkeen, kun sen on kuivattunut, jos se olisi hajonnut palasiksi tai lohjennut, niin silloinhan tämä mututieto olisi todistettu oikeaksi, mutta nyt mä oon vähän niin kuin tässä sitten ison kysymysmerkin kanssa, että mikäs nyt on tilanne. Eli tosiaan, jos nyt laitetaan tähän vettä päälle, niin tämähän on yhtä mukava kuin aikaisemminkin, että ei mitään niin kuin silleen merkkiäkään mistään ongelmasta. Musta tuntuu, että mä laitan tämän uudelle kierrokselle, eli nyt tämä menee uppokasteluun. Eli laittaisi taas se sinne vaikka loppuviikon ajaksi tonne. Eli jossain vaiheessa, kun mulla on taas sopiva hetki kuvata, niin katsotaan mikä se on se tilanne sitten sen jälkeen. No niin, jatketaan taas tätä Arasiama-testiä. Eli edellisen kerran kuvattiin maanantaina, silloin mä laitoin tämän kyseisen kiven vesialtaaseen. Se oli siellä 4 päivää, eli mä otin perjantaina sen pois kuivumaan. Ja nytten on siis itse asiassa jo tiistai, eli se on 4 päivää kuivunut. Ja mä en tästä kyseisestä kivestä löydä mitään moitteen sanaa. Eli nyt tämä tämmöinen nettiruumori, eli tämmöinen pieni keskusteluaihe, mikä tuolla on pyörinyt, niin nyt täytyy kyllä sanoa, että mä en pysty sitä sen koommin kumoamaan tai väittää oikeaksi. Mä vaan totean, että kyllä tätä sujuvasti pystyy käyttämään. Nyt täytyy muistaa, että tämä kyseinen kivimallihan on suhteellisen iäkäs ja voi olla, että koostumusta on muutettu. Eli nyt ainakin tämä nykyiset kivet niin tuntuu kestävän kyllä ihan hyvin. Mutta täytyy sanoa kyllä, että uppokastelun jälkeen tämä kyseinen kivi oli vielä paljon mukavampi käyttää. Eli ei mennyt niin pehmeäksi kuin mä olisin olettanut. Eli oli mukavan niljakkaan sulava käyttää. Eli ehdoton plussa siitä. Eli suosittelen kyllä kokeilemaan, mutta nyt kun mä näitä kauppaan omassa kaupassa, niin kyllä mä joudun pitämään edelleen sen disclaimerin siellä, että
älä uppokastele. Eli mä en ota vastuuta, että nyt alkaa sitten jollain kombinaatioilla kivet hajoilemaan. Mutta niin mä ainakin ajattelin, että jos mä meinaan tätä käyttää, ja sama varmaan pätee kyllä siihen kitajamaan, eli jos mä meinaan sitä käyttää, niin kyllä mä sen voin uppokastella ja käyttää sen jälkeen, ja ihan hyvin voi kuivattaa sen hyllyssä. Okei, jatketaan päivää tästä eteenpäin. Moikka!